Kiitos teille Maija ja Veikko oikein kovasti. Kiitoksia. Ihan teidän kunniaksi, niin Anja Niskanen, jos muistatte hyvät katsojat, oli tyttö, joka 16-vuotiaana noin 10 vuotta sitten voitti Syksyn sävelen. Ja sitten Anjalla alkoi kova kysyntä ja Anjalla meni niin lujaa, että hän päätti, että hän jää julkisuudesta joksikin aikaa pois. Nyt Anja Niskanen esittää muutaman vuoden tauon jälkeen, tämä on virallinen ensi esiintyminen, esittää oman kappaleensa Ystävälle. Kiitos ja hyvää jatkoa.